Kehomme on suunniteltu säästämään energiaa aina kun siihen tarjoutuu mahdollisuus. Tämä ominaisuus oli hyödyllinen aikana, kun pelkkä elossa pysyminen vaati voimia kuluttavia ponnisteluja. Nykyisin elämme kuitenkin yhteiskunnassa, jossa koneet tekevät lähes kaiken sen, mistä suoriutumiseen esivanhempamme tarvitsivat omaa kehoaan. Tämä fysiikkamme kannalta luonnoton ympäristö on tehnyt harmittoman oloisista toiminnoista suorastaan vaarallisia. Jopa istuminen on muodostunut ongelmaksi. Teknologia tekee elämästämme helpompaa. Yhä harvemman tarvitsee työssään hikoilla leipänsä eteen. Työpaikalle ja sieltä pois pääsee vaivatta. Vapaa-aikanakin voi viihtyä sohvalla. Toisaalta vapaa-ajan liikuntaa harrastetaan nyt enemmän kuin koskaan. Samalla yli puolet suomalaisista aikuisista on ylipainoisia. Ristiriita syntyykin siitä, että arkiliikunnan ja liikuntaharrasteiden suhde on väärä. Arjen liikkumattomuutta ei voi korvata rehkimällä lauantaina koko viikon edestä, sanovat asiantuntijat. Istuminen on itsenäinen fyysisestä aktiivisuudesta liikunnan harrastamisesta riippumaton terveystekijä, jopa kuoleman aiheuttama riskitekijä. Pitää siis tarkastella kahta erillistä tekijää, liikuntaa ja istumista. Liikuntatutkimuksen rinnalle onkin syntynyt istumistutkimus. Kun istumme alas, lihaksemme passivoituvat, koska niiden ei enää tarvitse työskennellä painovoimaa vastaan. Siirrymme tilaan, jossa säästämme energiaa. Pitkään säästöliekillä eläminen johtaa vääjäämättä esimerkiksi lihomiseen. Paljonko sitten saa istua? Tarkkoja lukuja ei ole, mutta tiedetään, että 6 tunnin jälkeen terveysriskit alkavat kasvaa. Mutta heti kun nousemme tuolista, lihakset aktivoituvat ja energiankulutus lisääntyy. Aineenvaihduntaa ja terveyttä edistävät prosessit käynnistyvät. Pienilläkin aktiivisuutta lisäävillä teoilla on suuri vaikutus. Tuolista nouseminen on aina terveysruiske. Jos vuoden jokaisena päivänä puhut 30 minuutin puhelun seisten verrattuna siihen, että puhuisit tämän saman puhelun istuen, niin tämä lisääntynyt energiankulutus vastaa vuodessa kilon painonpudotusta. Eli tosiaan näinkin pienellä jutulla, sillä pienellä lihasten aktiivisuudella on pitkällä juoksulla sitten suuri merkitys. No, tietysti painonpudotus on vain yksi osa tätä meidän kokonaisterveyttä ja ehkä vieläkin tärkeämpää on se, että aina kun me noustaan tuolista ylös, niin nämä terveyttä edistävät signaalit käynnistyy kehossa. Eli rasvanpoltto lisääntyy ja verensokerin kulutus lisääntyy ja näillä tekijöillä on sitten valtava vaikutus pitkällä aikavälillä meidän terveyteen. On todettu, että kohonneen diabetesriskin omaavat henkilöt voivat laskea verensokerinsa määrää yksinkertaisesti vähentämällä istumista ja lisäämällä liikkumista. Myös tuki- ja liikuntaelimistö hyötyvät. Pää- ja selkäsärryt saattavat kadota. Nykyisten liikuntasuositusten ydinviesti on, että arjen tulisi sisältää sekä kestävyysliikuntaa että lihaskuntoa kasvattavaa toimintaa. Lisäksi viikossa tulisi harrastaa 2 lihaskuntoa tai liikehallintaa, siis tarkkoja liiketoistoja eri lihasryhmille tai monipuolista voimistelua. Harjoitus kerran tulee kestää yli 10 minuuttia. Aina ei tarvita varsinaista harjoittelua. Kyse on valinnoista. Bussista voi nousta pysäkkiä aikaisemmin, hissin sijasta voi käyttää portaita, kaupassa käynti ja pihatyöt ovat sekä perheen yhteistä aikaa että liikuntaa. Työpaikalla osan tehtävistä voi hoitaa seisten, ainakin osan ajasta. Taukotilojen sijoittelulla saadaan kuin huomaamatta lisättyä päivittäisiä askeleita. Palaverit voi pitää puistossa, lounaalla voi käydä vähän kauempana. Työpisteellä istuminen ei enää ole tuottavuuden mittari. Istumatyö kannattaa välillä keskeyttää. Se ei ole laiskottelua, vaan itse asiassa työtehoa parantava toimenpide. Istumisen vähentäminen näkyy tuottavuuden kasvuna. Siksi työnantajan kannattaa edesauttaa arkiliikuntaa eri muodoissa. Moni voisi kulkea työmatkansa auton sijasta pyöräillen, jos työpaikalla on mahdollisuus käydä suihkussa ja vaihtaa vaatteet. Sosiaalinen ympäristö ja työyhteisö vaikuttavat siihen, millaisiksi arjen rutiinit muodostuvat. Omilla valinnoillamme ja yhteisillä päätöksillä voimme aikaansaada paljon hyvää. Tällä kertaa ei tarvita isoja uhrauksia tai investointeja. Riittää, kun istumme vähän vähemmän.